eli ehkä Suomen ja mahdollisesti maailman pienimpään konia. Meillä on täällä Fantastic Four eli ihmennelosta paneelikeskustelu ja ollaan saatu vieraiksi tietysti Suomen kovimman Marvel-aiheisen podcastin Marvel Podcast Suomen Nikke ja Ossi. Kiitos, että kutsuit meidät tänne. Aivan loistavaa ja tuli hyvä fiilis. No niin, mahtava kuulla. Mikäs teidän suhde on sitten Fantastic Fouriin? Nikke, haluatko aloittaa? Aloittaa. No mä näin yhden alkuperäisen, tai siis sen 2005 leffan silloin vuonna 2005 leffateatterissa ja sitä en oli tehty sarjakuvista tuttua ja Fantastic Four ryhmänä ei ole kuitenkaan ikinä ollut semmoinen, mä en ole ihan hirveästi lukenut niiden omia tarinoita, jotain vanhoja sieltä, mitä Suomessa julkaistiin, Marvelit, Mega Marvelit jänee ja leffan tosiaan katsoin silloin 2005 tulleen ja sen jatko-osan todella monta kertaa on nähty tähän päivään mennessä. Moni jopa ihmettelee, että miksi ne leffat on nähty niin monesti, ne ei välttämättä ole kauhean hyviä. Sitten tuli 2015 leffa, mikä on surullisen kuuluisa. Siinä meni 10 vuotta, että mä uskalsin katsoa se uudestaan, koska mä pakottauduin siihen, että me saadaan tehty siitä jakso myös meidän Marvel-podcastiin. Ja siinä samalla mistä katsoin eka kerran tämän 94-leffan myös, mikä ei koskaan saanut edes virallisesti julkistusta. Sitä ei julkaistu ikinä, koska Marvel iso pomo näki silloin, että aika hirveät kuraa, että kielsi sen julkaisun. Ja sitten katsottiin nekin ja siinä on nyt lyhykäisyydessä. Muutenhan tästä menee koko loppuaika, kun mä kerron tämän yksin tämän tarinan. Eli miten Ossi? Joo, siis niin, en välttämättä ollut itsekään koskaan mikään suuri fani. Että opin varmaan just silloin, kun se 2005 elokuva tuli, että okei, tämmönenkin ryhmä on olemassa. Teatterissa en ole katsonut itse asiassa muita kuin tämän uuden Fantastic Fourin. Mutta silleen niin siihen aikaan kuitenkin supersankarit kiinnosti tosi paljon, niin kyllä ne tuli jossain vaiheessa katsottua se eka, tai se 2005 leffa, ja sitten myöhemmin myös tämä Hopeasurferi-leffa, josta mä en muistanut yhtään mitään, kun nyt uudelleen katsottiin se, ja sen jälkeen kun mä olin kattonut sen, mä en vieläkään muistanut siitä yhtään mitään, se oli niin unohdettava. Siinä vaiheessa, kun tämä 2015 elokuva oli tulossa, siinä vaiheessa mä olin jo jonkun verran lukenut sarjakuvia, ja mä osasin silleen, niin kun, ehkä tiesin jo jossain määrin, että miten hyvä Fantastic Four voi olla. Ja sitten mä aloin kuulla, miten huono elokuva voi olla. Ja sitten mä katsoin sen vasta myöhemmin joskus kotona ja 2015 elokuvan siis. Ja olihan se just sen niin hyvä kuin maine antaa ymmärtää. Ja, mut sitten niinku pikkuhiljaa enemmän lukenut Fantastic Fouria. Mä oon aiemminkin noissa meidän jaksoissa puhunut tästä Ryan Northin Fantastic Fourista, joka tällä hetkelläkin pyörii Jenkeissä ja sitten Unlimitedista. Mä luen sitä. Niin siitä on tullut jotenkin semmoinen itselle niin kuin tosi rakas ja semmoinen osuva, tosi kaunista semmoista perheenkuvausta ja sitten näillä skifi-elementeillä siinä ja ne hahmot on jotenkin oppinut arvostaa tosi paljon niitä ja sen lisäksi mä oon lukenut ihan niitä alkuperäisiä Stan Lee ja Jack Kirbyn sarjakuvia, jotka on toki aikansa tuotteita, mutta kyllä siinä niin kuin näkyy niin paljon se luovuus, mitä heillä oli. Ja se, miten ne oli eros niin kuin aikansa sankareista tosi paljon, että nämä oli sankareita, joilla ei ollut salaista identiteettiä. Ja nämä oli sellaisia hyvin ongelmallisia hahmoja siinä, että ne tappeli paljon keskenään ja tällä lailla, joka oli ennen näkemätöntä silloin. Mutta nyt siis tosiaan en ole ollut niiden aiempien elokuvien fani, joten odotin todella innostuneena tätä, että vihdoinkin Marvel Studios tekee Fantastic Four-elokuvan. Ja kyllähän se oli sitten odottamisen arvoistakin. Siitä voidaan olla varmaan kaikki yhtä mieltä. Kyllä. Aika lailla. Tää 94 oli toki hyvin mielenkiintoinen elokuvaversio, palataan siihen, mutta jos vielä mennään vähän näihin sarjakuviin, Joo. niin onko teillä jotain yksittäisiä raneja, yksittäisiä storeja, mitkä on niinku jäänyt mieleen tai jos tykkäätte tosi paljon tai muuta vastaavaa? Siis, kuten sanottu, mä en hirveästi muista, kun mä oon lukenut Fantastic Fourin Suomessa silloin 2000-luvun alussa, eli yli 20 vuotta sitten yliin. Mä en muista niinku sellaisia sieltä ajalta yksittäisiä. Muistan, että oli iso juttu. Sielläkin Galactus oli yllätys pahiksena ja sitten sen Heraldit, mutta Silver Surfer ei ollut silloin siinä, vaan siinä oli Terraxia ainakin ja
Lord, onko se Star-Lord? Se tuli kaveri. Firelord. Niin. Jostain Kuiten- taitaa olla Guardians of the Niin. Galaxy. Niin, se hiton tuli kaveri, kun se Joo. keppi, missä on Joo, joo, vieläkin. kyllä. Joo, niin sitä aikaa. En sit muista niinku sen enempää. Sitten aina mitä on menty niin eteenpäin, niin mä oon lukenut aina Fantastic Fourista aika lailla ne niinku tie-init, että on johonkin isompiin eventteihin. Joku Civil War ja sieltä ja näin. Ja ne on ollut aina vähän semmoista niinku puurtamista sinänsä, kun se sivuu tosi vähän sit lopulta kuitenkin sitä niinku suurta eventtiä, et ei välttämättä ollut semmonen. Nyt tän uuden leffan innoittamana mä aloin lukea taas Jonathan Hickmanin runia ja sit luin sitä muutamat numerot ja kyllä mä huomasin heti alussa, että okei, mä oon joskus lukenut tätä. Okei, kiva tietää. Ja niin eka numero heti tuttu. Mä sanoin, että ahaa, mä oon aloittanut ainakin tätä selvästi. Mutta en sitten ole ihan varma, että kuinka pitkään mä oon sitä joskus lukenut. Mutta se on ainakin mieleenpainuvin, koska sitä mä oon lukenut tällä viikolla. Joo, itellä siis tosiaan äskenkin mainitsin, niin se Ryan Northin on iskenut tosi kovaa. Sitten aiemmin muistan, että luin Matt Fractionin rania ja omistankin sitä jonkun verran. Ja sehän oli mielenkiintoinen, koska hän kirjoitti samaan aikaan niin kuin Fantastic Four-kirja ja sitten FF-kirja, eli Future Foundation. Ja siinähän oli idea tämä, että Fantastic Four lähti tämmöiselle aika-avaruusmatkalle ja he tarvitsivat siksi 10 sekunniksi, kun he ovat poissa tuuraajat. Mutta he eivät tulleetkaan takaisin, joten he saivat oman sarjan nämä tuuraajat, joihin kuului Scott Lang, Ant-Man, sitten She-Hulk totta kai, Inhumanien Medusa ja sitten oli tää joku tämmönen pop-tähti, joka sai Thingin voimat. En muista hänen nimensä, Aivan, mutta se oli tämmönen, Niin tämä Johnny Stormin tyttö. kyllä, jonka hän niinku silleen, ai piti hakea joku tuuraa ja hei sinä kulta, viititkö hoitaa tämän hetken, ei tässä kestä kauaa. Ja se oli, muista, että siinä oli tosi kiva, siinä oli Mike Allredin niinku kuvitus, tosi semmonen niinku retro, isoja, vahvoja värejä. Ja sitten siis siinä oli nämä Future Foundationin lapset, jotka opiskeli niinku täällä Fantastic Fourin alaisuudessa. Niinku heitä oli tosi paljon erilaisia ja oli jotenkin tosi niinku semmoista hertosta seurattavaa. Et samaan aikaan kun he tavallaan opiskeli ja seikkaili maassa, niin sitten Fantastic Four itse, ydinjäsenet ja sitten heidän nämä Franklin ja Valeria seikkaili aika-avaruudessa. Ja siinä oli kaikenlaisia ihan kivoja seikkailuja muistaakseni. Siitä jäi vahvasti mieleen Age of Ultron tie-in, joka oli ikään kuin Reed Richardsin testamentti, jossa se lapsilleen puhuu. Ja se oli semmoinen yllättävän surullinen kirja. Tähän oli ihan suoraan Hickmanin jälkeen tuli. Joo, taisi olla kyllä, koska Koska Future Foundation taisi olla Joo, Hickmanin. Hickman perustaa. Se on just siinä, niin kuin, siinä haetaan jo heti alussakin siihen suuntaan, niin kuin, että joo, Joo. ihan selvästi. Kyllä, Hickmanit mulla on vielä lukematta, mutta kyllä tässä on herännyt siis se mielenkiinto. Ja nythän kohta tulee siis, oliko se John Byrnen niin kirjoittama tämä kirja tulee suomeksi. Ilmestyy ihan itse asiassa ensi viikolla. Joo, Niin, Kutsun sitä Galactus. odottelen kyllä innossani, että pääsee sitten lukemaan taas jotain vähän klassisempaa, vanhempaa Fantastic Fouria. Joo. Byrne on itselleni tutuin näistä. Okei. Sen X-Men runin jälkeen Mm. hän tulikin tekemään Fantastic Fouria, niin siellä nähdään niinku ihan mielenkiintoisia juttuja, jotka niinku piristää sitä. Sehän tulee suoraan ton Lee ja Kirbyn melkein 10 vuoden runin jälkeen, aivan, niin kyllä. vähän niinku tuodaan uusia tuulia ja Joo. siinä onkin hyvä sitten tavallaan tie-in tähän niinku henkilöiden vaihtuvuuteen. Niinku Fantastic Fourissahan on ollut useita eri jäseniä näiden ydintyyppien lisäksi ja ydintyypithän on ollut kaikki muun muassa Avengersei Kyllä. joissain vaiheissa ja kuulunut vaikka mihin eri porukoihin. Et tosi jännä nähdä, että miten MCU sitten lähtee tätä kohtelemaan mahdollisesti. Tosta itse asiassa tuli mieleen yksi, jonka mä luin Unlimitedissa, joka siis perusti tähän kaikista oudoimpaan Fantastic Four kokoonpanon ikinä, joka oli siis Ghost Rider, Hulk, Wolverine ja Spider-Man, jotka siis niin kuin, miksi he ovat Fantastic Four, ei mitään hajoa, mutta he olivat joskus, ilmeisesti parin numeron ajan joskus monta kymmentä vuotta sitten, ja sitten oli tehnyt jonkinlainen tämmönen löyhä jatko-osasarjakuva sille. Ja niin, siis kyllähän se luki, mutta ei se kyllä Fantastic Fouria ollut missään nimessä, että siinä taisteltiin tyyliin jotain Mephistoa vastaan, joka oli aika
käsittämätöntä. Joo, siellä 60-luvullahan on Spider-Man paljonkin heidän kanssaan Joo, tekemisissä, kyllä. että ehkä sieltä sitten on Joo. hyvät suhteet. Joo, ja siis kyllähän niinku Spider-Man sillä lailla sopii hyvin heidän kanssa yhteen. Mutta sitten se, kun ei ole yhtään niitä alkuperäisiä jäseniä, ja sen sijaan on just nämä tämmöiset Ed-Ysäri-hahmot, niin sit se on niinku tosi outo. Mutta siis Spider-Manin ja esimerkiksi Human Torchin suhde erityisesti on tosi kiva sarjakuvissa kuvattu semmoinen puhdas kaunis ystävyys, jota mielelläni toivoisin, että MCUssakin näkisi tässä vielä jonain päivänä. Ja nyt sen luulisi olevan mahdollistakin, kun on tällaista kaksi pätevää nuorta näyttelijää ja tällä lailla. Kyllä vaan. Et hypättäisikö me sitten sarjakuvien puolelta sinne elokuvamaailmaan, kun elokuvateatterissa Kyllä. ollaan. Ja jos lähdetään vaikka liikkeelle siitä vuoden 1994 versiosta. Mä en ole sitä henkilökohtaisesti edes nähnyt. Kertokaa vähän, mikä homma tää on. Älä kato. Siis oikein lyhyesti sanottuna, niin sehän oli tosiaan siis tuottaja Roger Cormanille ja heidän kauttaan oli oikeudet Fantastic Fouriin, koska Marvel oli konkurssiongelmissa myynyt näitä elokuvaoikeuksia vähän joka suuntaan. Ja sitten kun Marvel päättikin aloittaa, että he haluavat jollain tavalla alkaa tekemään leffoja, ja siihen aikaan jo heillä oli johdossa Avi Arad, joka oli sitten kuullut jossain konissa, että tämmöinen leffa on tulossa. Hänellä ei ollut mitään tietoa, ja sitten hän otti selvää, näki tämän ja sanoi, että tämä on ihan hirveetä kakkaa, että nyt vedetään se heti alas. Hän osti sen itselleen ja tuhos väitetysti kaikki kopiot, mutta näinhän ei tietenkään ole, koska se leffa löytyy tänä päivänäkin YouTubesta tai muualta netistä, ja siitä on tehty eränäköisiä julkaisuja myös DVD Blu-raylle. Ei tietenkään minkään ison studion näin, vaan semmosia vähän niinku piraattijulkaisuja ja tällaisia. Ja nyt kun mä tosiaan näin sen vihdoin itsekin, niin mä kyllä ymmärrän sen Avi Aradin suuttumuksen, koska se on aika huono leffa. Ossilla että tykkäs vähän enemmän, mutta siis en mä sitä voi suositella kellekään, että kannattaa katsoa, vaikka tykkäisikin oikeastaan niin kuin Fantastic Fourista. No jos tykkää ehkä huonoista roskaleffoista, niin ehkä sitten, mutta Siis, siinä. niin, siis mäkin olin siis kuullut siitä vaan paljon, ja sitten kun me päätettiin tehdä meidän iso Fantastic Four-jakso, niin sitten se oli niinku se, mikä mua kaikista eniten kiehtoi, että mä haluan nähdä tämän niinku 94 tämän reliikin, että tämän kielletyn salaisen elokuvan. Ja siis mua vaan siinä niinku ihastuttaa se, että heillä on ollut 1 000 000 budjetti, joka siis on elokuvarahassa niinku täysin mitätön. Siis indie-elokuvatkin on kalliimpia. Ja tänä päivänä. Niin, vaikka sille otettaisiin inflaatio huomioon, niin sille 100 kertaa pienempi budjetti kuin oikealla supersankarielokuvilla, niin mä en voi olla arvostamatta sitä, että nämä ihmiset teki oikean elokuvan, jossa on alku, keskikohta ja loppu. Oikein. Suunnilleen. Ja siis, siis kaikki siinä on niin kökköä ja kotitekosta. Mutta mua vaan jotenkin ilahduttaa se, että siinä on vähän semmoinen meininki, että otetaan kamera käteen ja tehdään kaverit leffa ja sillä lailla siinä tarvii semmoisen oikean mielentilan kyllä, että sitä lähestyy. Että sitä pitää ymmärtää se konteksti. Että jos siinä menee silleen, että nyt minä haluan nähdä kivan supersankariseikkailun, niin sitten se ei ole ehkä oikea tapa katsoa sitä. Niin. Mutta just silleen Eli pitää aika lailla tietää, että mitä on tulossa. Nimenomaan. Eli huono elokuva, mutta sellainen, että siitä voi periaatteessa nauttia. Niin, siis sillä lailla, että siis se, että miten nollasta saadaan kuitenkin silleen jotain aikaiseksi. Ja se on tavallaan mun mielestä inspiroivaa. Eli vähän niin kuin tämmönen The Room-henkinen suhtautuminen voisi olla Aika hyvä. lailla, joo. Tavallaan joo, The Roomia mä oikeesti vihaan, koska se on ihan perse. Mutta että Tämä on paljon parempi kuin olla. En ole Roomi nähnyt, mutta... niin. Mutta siis joo, siis arvostan vain sitä efforttia ja sitä, miten ei ollut mitään mahdollisuuksia missään vaiheessa, mutta silti tehtiin se loppuun asti. Niin. Sitä mä siinä tavallaan arvostan. Ja kyllä se jossain määrin näkeekin siinä ruudulla. No. Okei. Sitten voidaan hypätä tuonne enemmän niihin virallisiin julkaisuihin. Eli tämä ensimmäinen, olikohan se nyt sitten Sonin vai Foxin aikaa, se vuoden 2005, eikö näin ollut se ensimmäinen? No, kuten sanottu, se on leffa, minkä mä oon nähnyt yllättävän monta kertaa, ja mä jotenkin viihdyn sen parissa edelleenkin. Mun mielestä siinä on ihan hyviä asioita.
Fantastic Four on toteutettu ihan hyvin, se miten ne saa voimat ja casting on hyvä. Chris Evans jotenkin ei voi niinku, se vaan toimii liekkinä todella hyvin. Ja mun mielestä esimerkiksi Ion Krutduf on varsin toimiva Mr. Fantastic. Jessica Alba, no se on siinä ulkonäön puolesta periaatteessa, ei se hirveän erikoinen niissä ole. Michael Chiklisista mä oon aina pitänyt ja se on ihan hyvä The Thing siinä. Ja mä nautin siitä edelleen tänä päivänä, on se näistä paras leffa näistä ennen tätä uutta tulleista. Mutta mun mielestä se on myös ainoa mikä on semmonen niinku ihan hyvä leffa verrattuna niin kaikkiin muihin, jopa sen omaan jatko-osaan, mikä on aika huono leffa. Joo, siis se on ihan ok elokuva munkin mielestä. Siis, sekin tuntuu vähän silleen niin kuin ehkä kömpelöltä tietyssä määrin. Se on hyvin niin kuin aikaiset tuote just sitä 2000-luvun, että ei nyt ihan täysin uskalta mennä niihin tiettyihin sfääreihin. Mutta sitten samaan aikaan siinä on myös vähän semmoista Raimin Spider-Man-elokuvan sellaista, trilogian sellaista niin kuin, miten se nyt sanoisi, vähän sellaista niin kuin Tunnelmaa. niin, sellaista niinku voi juku-meininkiä, että se ei niinku ihan silleen, niin siinä on vähän semmoinen niinku ehkä ristiriita. Siis mitkä sanoo näyttelystä, musta ne ihan ajaa asiansa, mutta kun ei se materiaali ole kovin herkullista, mitä ne antaa. Mulle Chris Evans tuntuu vaan tosi oudolta nähdä siinä nyt jälkeenpäin, koska niinku tuntuu, että kun hän on kasvanut näyttelijänä niin paljon, ja tuntuu, että niinku, jos ajattelee häntä Captain Americana tai sitten vaikka Knives Outissa tai Snowpiercerissa, niin nyt tää tuntuu jotenkin niin kuin paljon heikommalta tää hänen Johnny Storminsa siinä mielessä, että mä en ihan saanut siitä sellaista kovin vahvaa fiilistä itse. Silleen elokuvana ihan semmoinen katsottava. Mulla on hyvin ristiriitainen suhde sen lopetukseen, koska toisaalta tuntuu, että se oli hirveän kiirehditty, mutta toisaalta siinä vaiheessa mä olin myös niin kyllästynyt siihen elokuvaan, että mä halusin vaan, että se loppuu. Että niin. Ja sitten tää oli ihan hyvä tää Julian McMahon eli Doomina, että ihan hyvällä tavalla niin mun mielestä sitoo sen siinä Fantastic Fourin niin kuin syntytarinaan. Että ne ei, koska niin kuin se, että aletaan liikaa puhua jostain Latverian kuninkaasta, joka on taika velho ja lisäksi myös oman elämänsä Tony Stark, niin se olisi ehkä 2000-luvun yleisöllä ollut pikkasen liikaa. Niin sidotaan ihan nätisti siihen, vaikka ei se nyt ehkä sellainen niin kuin eeppinen pahis ole, mitä Doom saattaa parhaimmillaan sarjakuvissa olla. Että on ehkä enemmän semmoinen Doom, jonka luokse mä voin kuvitella Luke Cagein tulevan vaatimaan sitä $100, mikä hän on hänelle velkaa. Että. Aivan, joo, siinä Evans näkyy kyllä hyvin tavallaan erilaisessa valossa kuin nykyään, kun nykyään on sitten tosiaan se Kapteeni Amerikka-tausta ja näin. Siihen aikaan Evansin suurin krediitti taisi olla Not Another Teen Movie, että siellä pääsi sitten näyttämään kynsiään ja vähän eri tavalla. Ja tämähän sai jatko-osankin kyllä. Sitten. Eli Rise of the Silver Surfer, mikäs vuosi se ilmestyi sitten? 2007. Joo, eikö se ollut heti? pari vuotta? Joo, että aika silleen nopeasti, että selvästi tarpeeksi teki rahaa tämä ensimmäinen. Että pistivät saman tien pyörät pyörimään ja sitten totta kai haluttiin hopeasurffari, kun se on niin tällainen ikoninen Fantastic Four-hahmo. Ja totta kai tuodaan Galactus, koska sen ikonisempaa pahista ei olekaan. Muistan kyllä Galactusta siitä leffasta. Mutta sitten niin, mitä siinä kävikään, että hän ei ollutkaan tämmönen liila ukkeli, joka tulee taivaalta ja syö planeettia. Niin, hän olikin tämmönen avaruuspierupilvi, joka lonkeroillaan tuhosi planeettoja. Joo. Ja sitten siinä oli se hopeasurffari. Ja sitten myös Doom otti sen laudan. Ja sitten hänestä tuli surffari. Ja sitten ne tappeli sitä vastaan. Voi spoileri määrätään näin yhtäkkiä. No, joo. Siis olen pahoillani, jos joku nyt. Se ei ole hyvä elokuva. Se oli jotenkin tosi niinku semmonen kökkänen. Mä muistin, että se olisi ollut vähän parempi. No siis vois kuvitella, että siinä menee hirveästi aikaa esimerkiksi siihen niinku Suun ja Reedin häihin, joiden pitäisi olla niinku semmonen hyvä, mielenkiintoinen ihmissuhdedraama, mitä niinku aina puhutaan tästä, että niinku Stan Leen jekkuhan oli tämä, että hän
laittaa nuoret pojat lukemaan saippua-oopperaa laittamalla saippua-oopperoiden hahmot supersankariasuihin. Mutta sitten kun tää ei ole hyvää saippua-draamaa tässä, siis Reed on niinku täys niinku mulkero siinä. Ja sitten ne myös Ting ja Johnny Storm on niin ikään mulkeroita, koska nehän siinä ruokkii sitä, auttaa sitä salailemaan asioita. Ja sitten kun selviää ne asiat, niillä ei olekaan mitään väliä, että se salaili niitä asioita. Ja se oli niin niinku turhauttavaa. Ja sitten jos puhutaan siitä, että miten nämä leffat kohtelee vaikka just niinku tätä Jessica Alban Sue Stormia. Monemmissa elokuvissa pitää tietenkin olla vitsi, jossa se päätyy alasti kadulle ja tällä lailla silleen niinku hohoja, että hyvin silleen niinku, eikö tää ollut jo vanhaa silloin 20 vuotta sitten? Niin. Joo, siis toi jotenkin, ja sit kuten sanottu, mä oon kokonaan unohtanut, että mitä siinä lopussa sitten tapahtuu. Et jotenkin se surffari sitten niin kun hoitaa homman kotiin, kun ne sai käännettyä sen jotenkin puolelleen ja tällä lailla. Niin, kyllä. Kyllä. Ja Johnny saa kaikkia voimat ja Niinhän se siinä oli voittaa sekin. sillä tavalla Doomin. Niin. Joo. Joo, siis niin, koska ensimmäisen leffan opetus oli se, että näiden 4 pitää oppia työskentelemään yhdessä. Ja sitten toisen leffan opetus on se, että ei, kun jos yhdelle meistä annetaan kaikki voimat ja se voi yksin hoitaa koko Ei tarvita loppuun enää niin, pitkään. nimenomaan. Niin siis, joo, Hopeasurf ei ole hyvä elokuva se. Ei. Mutta sen jälkeen tuli vielä huonompi elokuva. Niin. Niin, sitten päästään tähän surullisen kuuluisaan, joka sai kuitenkin ihan virallisen Kyllä. levityksen. Se Valitettavasti. oliko 2015? Kyllä. On Tasan 10 Fant vuotta Four sitten. Stick vai miten se nyt menikään Kyllä. ilmestyi. Siinä oli sitten uusi kaarti, oli Miles Teller vähän nuorempana Reedinä ja Jep. Michael B. Jordan, sitten Johnny Stormina ja Kate Mara Suuna ja kukas mahtoi olla The Thing? Jamie Bell ja Niinpä olikin, Toby joo. Keppel oli Doom. Joo, eli, Yes. eli niin kuin tämmöiset nuoremmat ja sinällään laatunäyttelijät Joo, kyllä. siis sehän siinä onkin. Tänä päivänä ainakin niin ihmettelee, miten huonosti ne kaikki näyttelee siinä Niin, leffassa. siis se kertoo siitä, että Josh Trank, joka tämän ohjas, ei selvästikään osaa niin kuin ohjata näyttelijöitä. Ainakaan silloin, siis Chroniclehan se teki ihan hyvin, mutta siis toi on niin käsittämätöntä, miten puisia ne on siinä. Ja miten niistä ei niinku, kun tietää varsinkin, että niinku, siis Michael B. Jordan supertähti, niinku, sen pitäisi olla jokaisessa elokuvassa ja sit se on siinä niinku vaan tosi jotenkin mitään sanomaton, kömpelö, ei niinku millään tavalla saa sitä karismaa ulos sieltä. Se on jotenkin niinku, siis pitkästyttävää katsoa. Siis sinänsä tää niinku nuorempi Fantastic Four team, ei se ideana ole huono. Se on Ultimate-sarjakuvista tehty ja se eroaa selvästi sitä aiemmasta. Mutta kyllä se vaan on raskasta katsottavaa. Ja sitten se tuntuu, että siinäkin elokuvassa se kestää ja kestää, että pääsee sinne asiaan. Ja sitten kun ne pääsee sinne NS-asiaan, toiseen ulottuvuuteen, saa voimat ja tälleen. Ja sitten se meneekin pikakelalla se loppuelokuva taas. Joo, siis leffas menee 45 minuuttia ennen kuin tulee tää, mistä ne saa voimat. Ja sen jälkeen se kestää 45 minuuttia, mikä kaikki siinä tapahtuu sitten yhtäkkiä siihen hirveän kiireellä. Kyllä. Ja eikä siinä oikeastaan mitään järkeä siinä, koska niinku, ne saa niitä voimia, sitten ne menee sinne toiseen, mihin Doom jäi, ja sitten se olikin elossa, ja sitten se tulee sieltä ja se haluukin tuhota yhtäkkiä koko maapallon, koska miksi? Oli joskus ilkeitä ihmisiä vallassa maapallolla, jota yritetään vähän siinä pohjustaa, mutta ei se kyllä yhtään resonoi siinä lopussa. Että niin se, siis siinä huomaa sen, että siellä oli hirveästi tuotanto-ongelmia. Siitä on kaikkea niinku juoruja ollut, että Josh Trank veti siellä kännit hotellihuoneessa ja antoi koiriensa tuhota koko hotellihuone. Jotain tämmöisiä ihan käsittämättömiä juttuja, että studion piikkiin siellä. En tiedä paljonko niistä on totta. Ja hän itekin niinku oikein niinku myrkytti koko produktio siinä, kun ensi iltapäivänä hän laittaa viestiä, että ei vitsi, että mulla oli hyvä idea Fantastic Four-elokuvan, sääli, että ette koskaan tule näkemään sitä. Sillä niin kuka haluaa mennä kattoon sen sitten. Hyvin harva elokuva, hyvin harva halusi ja sillä se sitten floppasikin. Ja, niin kuin, joo, siis se on käsittämätöntä siis myös se, että miten siinä koko se alkupuolisko panostetaan siihen, että on tosi niin kuin tämmöinen skifi ja tieteellinen ja tekee tiedettä. Ja sitten lopussa siitä tulee semmoinen niin kuin tosi geneerinen nyrkkitappelu. Siellä on joku avaruussäde taas tietenkin. Ja, niin kuin, siis kaikki tavallaan se mahdollinen lupaus, mitä siinä oli, heitetään vaan niinku vessanpydystä alas. Tämähän oli vähän semmoista aikaa myöskin, että
tehtiin vähän niinku muka synkemmin Kyllä. työ, joka näkyy siinä elokuvassa käytännössä silleen, että porukka murjottaa vuorotellen jossain. Joo. Ja siitä tulee mieleen siis tää yksi mauttomia asia ikinä, että siinä on tää Thingin tää It's Clobbering Time, tämä huuto, että mistä hän on sen kuullut. No se oli hänen isoveljensä, joka pahoinpiteli häntä. Sitten tulee, niin kuin lapsi tulee koulusta kotiin ja sitten siellä on vanhempi isoveli, It's Clobbering Time, silleen niin kuin, hauskaa, tämä meidän ihana sinisilmäinen Thingimme. Otanpa sen itselleni Nimenomaan. cat-raceiksi ja huutelen sitä aina Kyllä. tuolla. Kiva sitten lapset tuolla pihallakin huutaa sitä. Ja eli just, joo, ja siis niin musta tuntuu, että 2015 kuitenkin alettiin jo pikkuhiljaa päästä eroon siitä väkinäisestä synkistelystä. Toki siinä tuli niinku vaikka Captain America Civil War ja tällä lailla, mutta niissähän se oli aina ansaittua. Ja tossa oli just vähän semmoista niinku 2000-luvun turhanpäiväistä angstia, jota ei missään nimessä tarvittu siihen. Vaikka, siis kyllä mä nyt ymmärrän sen, että halutaan tehdä erilainen kuin se aiempi. Että tämä nyt ei ole se sinun Fajasi Fantastic Four. Mutta sitten kun se huutaa sellaista epätoivoista niin kuin teini-angstia, joka ei vaan millään vakuuta, niin se sitten tulee vaan niin kuin säädittää katsoa sitä rypellystä. Ja kuten mä sanoin, kun me tehtiin jakso näistä aiemmista leffoista, mä sanoin, että muista Nikke, älä ikinä enää katso tätä 3. kertaa. 2 riittää, unohda se leffa, älä vaan katso. Ei parantunut matkalla. Ei todellakaan. Ja sitten ehkä päästään tähän uusimpaan, jos vedetään ilman spoilereita tässä ainakin. Ennen sitten, kun varoitellaan semmoisesta mahdollisesti. Niin, tosiaan, onko tää nyt sitten Phase 7 avaus MCU:ssa? Kutosen avaus MCU:ssa. Ja tosiaan ensimmäinen ikään kuin Disney Marvelin tekemä Fantastic Four-elokuva. Oli aika selvä aika pitkään, että semmoinen tulee. Ja sitten kun alkoi castingia tippumaan, että Pedro Pascal ja näin edelleen, niin kyllä siinä hype-junaan nousi itse kukin. Minkälaiset teillä oli ennakko-odotukset? Niin kuin vaikka heti kun ekana kuulitte tai joskus viime viikolla ennen kuin kävitte katsomassa? No siis viime viikolla se oli tosi iso se hype, tai tällä viikollakin jopa. Ja kyllä mä olin sellainen, että nyt tää on pakko nähdä ihan heti. Mut ihan alun alkaen niin castingista Pedro Pascal, mä oon tykännyt siitä asti, kun mä näin Game of Thronesissa hänet ja sitten on Last of Us, sit Mandalorianit ja niin. Petrohan nyt nykyään kaikessa mukana, joten se oli vaan ajan kysymys, koska hän tulee Marveliin. Mä vähän epäilin sitä, koska Fantastic Four, jotenkin mä niinku, se John Krasinski, sitä ei vaan saa aina pois mielestä. Ja se niinku Reed Richards siinä, mutta koska Pedro on loistava, niin miksei mahtaisi toimia. Siinäkin traileri näytti ainakin varsin toimivalta. Samoin nämä muut näyttelijät, sellaisia niinku tämän hetken isoin nimi tai alkaa niinku olemaan pikkuhiljaa isompi. Ebon Boss-Bachrach, joka on The Bearis loistava, tai sitten Joseph Quinn Stranger Things jälkeen. Ja Vanessa Kirby vähän siellä täällä myöskin toimii todella hyvin. The Crown-sarjassa oli ja näin poispäin. Ja sitten se, että tässä selvästi tuodaan Galactus paremmin, mitä viime yrityksellä. Se traileri tiisasi jo sitä ja muut kaikki materiaalit, koska nykyään kaiken maailman leikoista tai muista aina saadaan selville, millaiselta ne tulee olemaan suurin piirtein, niin nähtiin, että tämä ei ole mikään pilvi avaruudessa, vaan se on se iso liila kaveri. Ja alkoi kiinnostamaan enemmän ja enemmän. Mä halusin, että vaikka mä oon välttämättä se isoin Fantastic Four-fani, niin kyllä mä halusin, että saadaan nyt oikeasti kunnon leffa vihdoin niin kuin Fantastic Fourista. Ja hyvin lyhyesti sanottuna semmoinen me saatiin. Joo, siis mullakin siis jokaista MCU-projektia ei odottaa aina niin innolla. Ja sitten kun nyt oli Fantastic Four, vihdoinkin siis tämä, joka tavallaan aloitti sen NS Marvel-aikakauden aikanaan. Että sitä ennen oli jotain näitä hahmoja, mutta Fantastic Four oli se, joka teki Marvelista Marvelin sarjakuvissa. Niin sitten se, että nyt siellä on niinku mahdollisesti oikeat ihmiset tekemässä kunniaa tälle alkuperälle ja tälle niinku perinnölle, mikä siinä on. Ja sitten just alkaa tulee näitä uutisia, mitä sanoitkin castingista. Siis kaikki aika lailla sellaisia näyttelijöistä, joista on tykännyt tosi paljon.
Joseph Finia on nähnyt vähemmän, mutta siis erityisesti vaikkapa just Ebon Moss-Baccarat, niin kuin sanoitte Bearissa, niin kuin jokainen sekunti kun se on ruudulla, se on niin kuin aivan niin kuin herkkua. Siis rakastan sen niin kuin tapaa, millä se esittää niitä hahmojaan, ja siis Vanessa Kirby ja Pedro Pascal niin kuin aina loistavassa, oli mikä tahansa projekti, missä on nähnyt, ja siis siinä mielessä niin kuin into oli koko ajan tosi kova. Sitten aina siinä vähän niin kuin ehkä viikkoa ennen mulle tulee vähän semmoinen niin kuin laskeutuma, että no mutta tuskin se nyt mikään ihmeellinen on. Se on kuitenkin, niin kuin, olen nyt ennenkin nähnyt Marvel-elokuvia, mutta sitten taas niin kuin, sitä alkaa pikkuhiljaa tulee reaktioita ja arvosteluja, että ne onkin aika positiivisia. Oho, jopa toi tyyppi tykkäsi tästä elokuvasta ja tällä lailla. Ja sitten niin kuin silleen ensi-iltapäivänä silleen, niin tuli kyllä semmonen, että okei, että ei kyllä tää pitää heti päästä katsomaan. Ja olihan se kyllä sitten niinku odotusten arvoinen. Ja niinku tuntui siis niinku, tossa niinku taisin aiemmin tässä päivällä sanoakin, kun ennen kuin pistettiin paneelia pyörimään, että niinku, miksei ne kaikki leffat voi näyttää yhtä hyviltä kuin tämä. Siis erityisesti just se niinku tuotantosuunnittelu. Siis aivan huikeeta siis. Mä olin vähän niinku epäileväinen sen suhteen, että onko tämä niinku vaihtoehtotodellisuus oikea tapa kertoa Fantastic Four-tarina. Mutta toisaalta mä ymmärrän sen, koska ne ei voi enää MCUn pääaikajanalla olla se Marvelin ensimmäinen perhe. Ja sitten se, kun alkoi niinku justiinsa jo trailereissa ja muussa alettiin kuulla tästä 60-luvun retrofuturismista. Ja sitten kun se näkee valkokankaalle, se näyttää niin upealta. Siis ne voimakkaat värit, ne muodot, kaikki sellainen. Ja sitten se just semmonen, niinku, tässä oli oikealla tavalla sitä voi jukra-asennetta sieltä 60-luvun sarjakuvista, mutta silti siinä oli niinku jalat maassa. Siinä oli sitä Stan Leen saippua oopperaa, siinä oli niitä Kirbyn hulluja designeja, puhutaan just Galactuksesta, vaikka se oli todella överi. Siinäkin olisi vähän ehkä värejä voinut vielä kirkastaa, mutta siis se miten niinku pitkälle Fantastic Four on vihdoin päässyt, niinku siis teki todella suuren vaikutuksen. Kyllä. Tästä muutenkin päästiin tosi hienosti nimenomaan siihen 60-luvun henkeen, että tuotiin muun muassa aiemmissa elokuvissa lähes unohdettu hahmo, eli Herbie. Kyllä. Assistenttirobotti, joka oli oikein hienosti tehty. Joo, siis se oli niinku tosi kiva, että se niinku, oletettavasti se oli ihan fyysinen, niinku, ei se ainakaan näyttänyt tietokonegrafiikalla tehdyltä pääasiassa, että tosi nätisti siellä liikkuu. Ja justiinsa se, että heillä on tämmöinen palvelijarobotti, joka on tärkeä osa sitä, ja tosi kiva justiinsa niinku, sellainen niinku pikkuasia, että esimerkiksi leffassa ei näe yhtään niinku vaikkapa kännykkää tai tällaista, mutta se on silti niinku futuristinen, heillä on lentävä auto ja sitten kaikki nämä tämmöiset, mitä siellä on jotain monoreilia tällaista siellä kaupungissa. Ja siitä just tuli semmoinen niinku tosi semmoinen positiivinen fiilis. Ja siis siinä on yksi kohta, josta lennetään avaruuteen. Niin mä olin just niinku tyyliin päivää ennen puhunut jossain yhteydessä niinku siitä, miten mua ärsyttää ihmiset, jotka ei usko kuulentoon, koska 100 000 ihmiset niinku teki hirveästi duunia sen eteen, että ihminen pääsi kuuhun. Ja sitten tässä elokuvassa jotenkin niinku se just sitten niinku 60-luku avaruuslento ja se kaipuu ja se niinku tämmönen niinku ihmisten ikiaikaisen unelman toteutuminen, se jotenkin iski muun tosi voimakkaasti. En tiedä, mä olin muutenkin tosi herkässä tilassa, kun mä katsoin tätä leffaa, mutta se niinku oikeasti tuli semmoinen, että jes, että tätä on Fantastic Four. Että se on niinku tiedettä ja seikkailua ja perhedraamaa yhdessä. Ja mä tykkäsin siitä, että siinä on, ei nyt hirveästi spoilata, mutta siis siinä menee tämmöisen skifimäinen, kun lähdetään avaruuteen ja näin tuli tosi paljon mieleen joku Star Trek. Ja sitten taas, kun siinä on Galactus mukana, se tulee maapalloon, mikä nähtiin jo trailereissa niin kuin viittausta siihen, niin siitä tuli taas mieleen tämmönen joku maailmanlopun leffa, joku Armageddon, Independence Day, joku tämmönen hirveä tuho ja sitten ne ihmiset siellä yrittää keksiä jotain ratkaisua ja näin, niin se siihen, ja Reed Richards on se ihminen, joka yrittää keksiä, että miten me estetään koko maapallon tuhoutuminen. Kyllä. Se oli tosi hauskasti tehty. Joo, ja ei tosiaan spoilereihin mennä, mutta siis se energia siinä, mikä siinä sit löydetään tavallaan, se
ilmapiiri ja se, mitä se elokuva haluaa sanoa sitä kautta, niin oli tosi niinku semmoinen optimistinen ja niinku ihmiskunnan niinku älyä kunnioittava mun mielestä. Tuli siis niinku tosi vahvat positiiviset fiilikset siitä, sillä että puhalletaan yhteen hiileen ja tehdään niinku se, mikä on oikein. Ja sitten onnistuuko se? No se jää sitten nähtäväksi. Mutta siinä oli, siis niinku se energia oli vaan niin mahtava ja innoittavaa seurata. Ja vielä oli mainitsematta, että tosiaan hopea surffarikin tässä Kyllä. nähdään. On tällä kertaa naispuolinen versio Julie Garnerin näyttelemänä. Ja mielestäni ainakin toimi oikein hienosti. Mitäs teiltä? Joo, siis samaa mieltä. Se oli mun mielestä niinku, olisi siihen voinut ehkä vähän syvemmin mennä. Se on ehkä yleisestikin tämän elokuvan ongelma, että kaikkea olisi voinut vähän enemmän, vähän syvemmälle mennä kaikissa suhteissa. Mutta siis Julia Garnerin todella hieno presenssi niinku ruudulla. Erikoisefektit tai visuaaliset efektit, joilla tämä on toteutettu, tämä hopeisuus toimi erittäin hyvin. Erityisesti tykkäsin just siitä yksityiskohdasta, että siinä on kohtaus, jossa toinen hahmo näkee niin kuin heijastuksensa hänessä. Ja siis hän tuntuu just silleen niin kuin toismaalliselta, jollain mystiseltä ja niin kuin tosi hienosti sopii. Ja siis yksi mitä mä naureskelin sitä elokuvaa katsellessani, niin että mä en ole koskaan ollut näin samaistunut Johnny Stormiin kuin tässä elokuvassa, kun hän, varsinkin se mitä muuta ajattelee hänen reaktiostaan Silver Surferin, mä tulen, että oh my god, toi just niin kuin minä voisin. Siis täytyy sanoa, että jos se oli just hyvä, kun mä luin juttua, kun nämä näyttelijät puhuu aikaisemmin, että Johnny Storm ei tässä leffassa ole semmoinen naisten mies ja näin. Yep. Mut sit se yrittää kuitenkin niinku ihastua siihen Silver Surferiin ja selittää sitä niinku ja vähän sellainen, että hetkonen, et eihän se pitänyt olla. Ei, ja sit se, niinku, se lähtee sellainen mielenkiintoisella tavalla. Se siinä onkin, kun hän ei ole niinku naisten mies, vaan hän on niinku mies, joka tykkää naisista. Niin, ja se kyllä. on niinku autenttista. Ja se on niinku, hänellä on varmasti niinku paljon kysyntää, mutta siinä on jotain niinku sellaista vilpitöntä ja sellaista niinku aitoa sellaista niinku, ja siihen mä niinku siinä just samaistun, että just sille tapaa tämmöisen kauniin ihmisen ja sitten vaan häikäistyy siitä. Ja se jotenkin tuo Johnny Stormin niin paljon lähemmälle kuin tavallista katsojaa. Siinä missä taas semmonen Chris Evansin versio, ei se ole ainakaan mulle samaistuttava, että hän nyt pystyy innossaan juttelemaan jokaiselle mallille, joka tulee vastaan ja tällä lailla. Ja jostain käsittämästä syystä ne lähtee sen mukaan. Ylipäätänsäkin niinku, se kunnioitus, mikä tällä leffalla näitä hahmoja kohtaan oli jotenkin tosi niinku, kivaa. Esimerkiksi just niinku, puhutaan Johnny Stormista. Tämä elokuva muistaa, että hän on älykäs hahmo. Hän on niinku, sarjakuvissa hän on insinööri. Tuossa nyt ei ehkä ihan määritelty sitä, että mikä hänen alansa on, mutta heti alussa Reed Richards sanoi, että hän halusi tähän projektiin parhaat tuntemansa tieteilijät, jotka on sitten Susan, Johnny ja Ben Grimm. Että he on kaikki älykkäitä, että vaikka Bennylla on esimerkiksi enemmän panostus siihen, hän on pilotti, mutta siis kaikki, jotka tietää mitään vaikkapa astronauteista, tietää, että ne on ihan helkkarin fiksua porukkaa. Että siihen ei kuka tahansa voi ryhtyä. Ja tää elokuva kunnioittaa mun mielestä sitä, että me nähdään nämä kaikki tekemässä niin kuin, jonkinnäköistä tiedettä välillä. Ben ehkä vähän vähemmän, mutta hänkään ei ole koskaan sellainen niin kuin, tyhmä, että niin, voitko selittää tuon englanniksi tai jotain tällaista. En ainakaan muista, että hirveän monta sellaista vitsiä olisi ollut, vaan siinä niin kuin, kunnioitetaan tätä ja sitten haetaan muualta sitä huumoria ja niiden suhteista ja reaktioista toisiinsa. Toimi tosi kivasti. Kyllä vain. Jos spoilereihin ei mennä, niin ehkä semmoinen, mistä voitaisiin vielä puhua tämän uuden suhteen, niin tässä on totta kai perhe Kyllä. hyvin tärkeänä osana, ihan niin kuin Fantastic Fourissa vähän niin kuin kuuluukin olla. Jep. Että tosiaan Baxter Building on heidän kotinsa ja se tulee siinä ilmi tosi hienosti. Kyllä. Ja myöskin mainitsemani Herbie on selvästi niin kuin jossain siellä perheenjäsenen ja apurobotin välissä. Kyllä. Joo. Se on tosi niin kuin, kivasti toteutettu. Ja siis tähän heti ensimmäisestä kohtauksesta asti tehdään selväksi, että tämä on niin kuin perheestä kyse tässä. Sekin on tullut jo markkinoinnissa ilmi, että Reedin ja Suen ensimmäinen lapsi liittyy tosi vahvasti juoneen.
ja siinä tulee tosi mielenkiintoisia niin kuin, pointteja, että niin mitä se tarkoittaa, kun tällaiset superihmiset saa lapsen, millaisia riskejä siihen voi liittyä, mitä kun nämä ei ole vain niin kuin supersankareita, nämä on myös niin kuin julkkiksia, mitä se tarkoittaa. Sitten vähän sivutaan sitä, kun kaikki tietää heidän nimensä, kaikki tietää heidän lapsensa nimeksi, miten he puhuu pressille tästä. Ja siis sit se, niinku se perhedynamiikka, siis heti alussa mun mielestä niin siis Pedro Pascal ja Vanessa Kirbyllä tosi lämmin sellainen niinku kemia. Ja se, että se oli, niinku, tuli selväksi mun mielestä se kumppanuus, että he ovat olleet niinku pitkään yhdessä. Tämä ei ole mikään tämmöinen uusi niinku, romanssi, vaan tämmöinen, niinku, ne tuntuu oikeasti kumppaneilta, jotka on ollut pitkään yhdessä, jotka pelaa yhteen hiileen, joiden välillä on tosi vahva pysyvä rakkaus, joka niinku, siis se oli tosi kaunista ja muista hyvää vaihtelua, koska niin usein me nähdään tällaisissa elokuvissa vaan niinku suhteiden alut, mutta se, että on tämmöinen pitkä, vahva suhde ja sitten se, että heillä on nämä sitten siinä mukana veli ja paras ystävä, jotka sitten myös niinku, ovat osa sitä perhettä ja sitten, että heillä kaikilla on jonkinlainen dynamiikka toistensa kanssa. Ehkä kaikista vähiten tulee esiin Benin ja Syn dynamiikka, mutta siinäkin on kuitenkin sellaista selkeää lämpöä, jota mä arvostin. Ja sitten justiinsa niin kuin Johnny on vähän niin kuin kaikille semmoinen rasittava pikkuveli välillä, aina vähän eri tavalla. Siis hänen ja Benin kinastelu oli mun mielestä niin kuin, fiksusti tuotu esiin, että niin kuin se oli semmoista lapsellista veljesten välistä naljailua, mutta se ei missään vaiheessa tuntunut myöskään liioitellulta. Ja sitten että siinä oli myös niitä kivoja hetkiä, jossa vaikka niin kuin Johnny antaa oikean niin kuin kehun Benille ja tällä lailla, niin siitä tuli semmoinen niin kuin autenttisempi fiilis sitä kautta, että nämä on moniulotteisia, niillä on niin kuin paljon erilaisia ajatuksia toisistaan, että se ei ole vaan silleen niin kuin, yksi yhteen, että tämä rakastaa tätä, tämä ärsyttää tätä, vaan siinä on niin kuin monenlaisia. Myös niin kuin Reedillä ja Suulla tulee niin kuin tosi niin kuin, pari vaikeata riitaa, joista ne sitten käsittelee ja ne puhuu niistä, joka on myös niin kuin hieno asia, että niin näytetään, että kyllä sitä draamaa syntyy myös sit myöhemminkin ja ne selvitetään. Joo. Ja mä tykkäsin tosi paljon, että tässä on niinku se dynamiikka tulee vähän niinku jokaisen välillä, että me nähdään sitä sellaisia, mitä sarjakuvissakin on, me nähdään Reedin ja Suen välistä, Suen ja Johnin tai Reed ja Johnny ja sitten taas Reed ja Benin välistä. On nämä niinku kahden suhteet aina näihin, kyllä. Niin se tuli tosi hyvin esiin, että jokainen osa sai vähän vähemmän ehkä sellaista, niin kuin just Ossi sanoikin, mutta tosi hyvin, että oli tää tällainen, että ei vaan ole semmoinen, että tässä on nämä 4 ja sitten näistä 2 juttelee täällä keskenään ja nämä 2 täällä, mutta sitten ne ei niinku juttele keskenään periaatteessa. Nämä ihan kaikki vähän vanhat leffat ei ihan yhtä hyvin. Kyllä, että tuntui nimenomaan, että he ovat niin kuin perhe, nelikko plus robotti ja plus mahdollisesti eräs perheen lisäyskin siinä. Ja, niin kun, ja nämä kaikki niin kun herätti ainakin musta just semmoisia hyvin niin kun aitoja ja lämpimiä tunteita, jotka myös sitten teki myös sitten siitä suuremmasta seikkailusta ja siitä vaarasta, mikä sitten myöhemmin tulee sinne. Maailma on jälleen vaarassa, totta kai supersankarin elokuva, mutta siinä on myös jotain henkilökohtaista, joka auttaa ankkuroimaan sen ja saa niin kun silleen välittämään niistä. Ja ehkä nyt ei sentään ihan pelkäämään niiden puolesta, mutta kyllä siinä lopussa vähän miettiä, että minkäs tää onkaan nyt menossa ja tällä lailla niin kuin vaaran tuntua kuitenkin. Ja yksi, mistä nyt ei ole vielä puhuttu, niin otetaan esille, eli Galactus. Mä tykkäsin todella paljon Ralph Inesonin niin tulkinta, se oli todella, mulla tuli pari kertaa ihan niin kuin kylmät väreet siinä, kun nähdään Galactus esimerkiksi ekan kerran todella hienosti toteutettu ja se semmonen se ääni, mikä Inesonilla on siinä, niin se sopii niin kuin todella siis mahtavasti. Inesonilla on Hollywoodin niin kuin ehkä paras ääni. Siis niin kuin, kukaan ei ole niin karhea ja uhkaava kuin hän. Ja siis niin, mä siis heti silloin kun se kästäys varmistettiin, mä olin, että ei vitsi, että nyt on niin paljon potentiaalia. Ja kyllä sen lunastaakin siinä. Siis se oli oikeasti niin kuin aina niin kuin mahtavaa. Hän ei hirveän paljon puhu, mutta aina kun hän puhuu, niin se kyllä jyrähtää ja se kyllä osuu. Ja sitten just se, että he ovat designinkin saaneet sille aika hyvin tuossa mallia, että siellä näkyy sitä Inesonin omaa persoonaa sieltä, mutta sitten myös sitä just sitä kirpimaista absurdiutta
että hän on oikeasti se, että hänellä on se järjetön kypärä ja niin hän on siis niin kuin pilvenpiirtäjän kokoinen, siis saa näyttää vapauden patsaan joltain pikkulikalta vieressään. Niin, Hammastikkuilla niin, että silleen niin kuin se oli oikeasti silleen isoilla kirjaimilla ja tuli siis siis hyvin toimi pahiksena. Voisin ehkä, siinäkin olisi vielä taas voinut vähän enemmän mennä syvemmälle siihen, miten Galactus on luonnonvoima. Hän puhuu siitä nälästään, mutta sitten myös siinä mainitaan just se, että hänkin oli joskus ihmisen kaltainen olento. Ja mun mielestä niin se ehkä olisi pitänyt enemmän vielä painottaa sitä, että hän ei ole enää se, että se on hyvin kaukana hänestä. Mutta siis tää on tää mun yksi harvoja kritiikkejä tätä elokuvaa kohtaan on se, että olisi vähän tarvinnut ehkä niin kuin 10-20 minuuttia lisää, niin kuin, että olisi voinut vaan syventyä kaikkiin asioihin. Mikä sitten taas jännä, kun siitä kuitenkin kerrottiin paljon, mitä on leikattu pois, niin kuin esimerkiksi tämä Red Ghost, mikä olisi John Malkovich ja näin. Siellä on paljon kuvattu kaiken näköistä, on oteltu pois. Harmi vaan, että Marvelhan ei koskaan tee esimerkiksi mitään pidennettyä versiota tai Director's Cuttia, että ei tulla ikinä näkemään niitä, mitä siellä on ollut. Joo, ja siis niinku se, että joku siis Red Ghost leikattiin pois, niin se on sääli. Mutta sitten sen mä näen kyllä, että ei se nyt olisi tuonut siihen mitään. Niin, se on enemmän just se draamapuoli, johon mä olisin kaivannut syvennystä. Mutta sitten esimerkiksi niin kun se, miten elokuva käyttää Molemania, toimi oikein nätisti mun mielestä. Silleen sopi, sillä oli selvä konkreettinen tarkoitus, miksi se tarvitaan siihen elokuvaan. Pikkuisen spoilereita. No en mä nyt sanoisi, kyllähän se oli... No tässä tulee taas tämä, että mikä on spoileri ja mikä ei. Että kivittäkää sitten myöhemmin minut, jos se... Mutta kuitenkin mun mielestä hyvin käytetty tuollaisia eri hahmoja ja sit siellä mainitaan nimellä jotain tiettyjä, Saris-fanille se on aina hauskaa. Ja siinä ainut mikä tulee vähän silleen, että jos tää oli Fantastic Fourin 4. vuodesta kertoo. Vähän tuli semmonen, että olisin mä nyt ehkä halunnut kuitenkin nähdä myös vähän aiempia seikkailuja, vähän enemmän, että kun nyt jo ollaan Galactuksessa, mitä jää sitten tulevaisuuteen, varsinkin kun Doom tulee sitten Avengersissa. On siellä varmasti hyviä ideoita luvassa, varsinkin kun me ei tiedetä, että minne Fantastic Four lopulta päätyy, mitä tulee multiversumiin, kaikki on mahdollista. Mutta se on ehkä semmoinen pikkunen, että tää vähän tuntuu sellaiselta jatko-osalta elokuvalle, mitä ei ole julkaistu. Enkä tarkoita, että pitäisi olla uusi origin-tarina, mutta ehkä vähän olisin mielelläni nähnyt myös alkupään seikkailuja heiltä. Mun mielestä toi James Gunnin Superman onnistui paremmin siinä, että vaikka sekin alkaa tavallaan siitä, että Superman on täydessä vauhdissa, niin se ei kuitenkaan tuntunut liikaa sellaiselta, että se olisi jatko-osa elokuvalle, jota ei ole olemassa. Joo, ja tosiaan tästä Moleman-hahmosta myös vielä ihan niinku castingin puolesta, että siinäkin erittäin vahva kästäys. Eli Paul Walter Hauser, joka on toki näitä vähän pienempiä elokuvia kautta pienempiä rooleja tehnyt, mutta aivan erinomainen näyttelijä ja mukava nähdä häntä tämmöisessä itselleen ehkä vieraammassa roolissa. Joo, siinä on kyllä semmoinen näyttelijä, että aina kun hän tulee, niin tietää, että nyt on jotain erikoista paikalla. Ja sen takia myös se sopii, että hänellä ei ole hirveän iso rooli. Ja tulee jotenkin mieleen, kun vaikka tästä oli vähän niin kuin juttu kuitenkin aikaisemmin, että hän on mukana. Jotenkin tulee se mieli se Leonardo DiCaprio meemi. Katsokaa, siis on. Tulee heti se semmoinen fiilis. Katsokaa, sieltä. Kyllä mun leffas teki vähän mieli, että jos huutaisin, vähän teki sille, että ei, kattokaa. Pitää olla se semmoinen Marvel-fani näytös, missä on semmoinen, että mä voin huutaa siellä, että ei, kattokaa, sieltä tuli. Ja siis pitää arvostaa, että sillä on ne semmoset Moleman lasit. Niin, lasit, semmoset, mitä inuitit käyttää, jotka valolta suojaa, niin se oli jotenkin kyllä niin loistava, miten se sinne tuotiin mukaan ja kyllä. Ilahdutti kyllä. Ja siis mä oon iloinen siitä, että siinä alussa nähdään apinoita, vaikka niillä nyt ei olekaan oikeasti hirveästi merkitystä, mutta apinat mainittu ja näytetty niin paljon. Ja ei nyt sinänsä myöskään ihan hirveä spoileri, se nähtiin myös markkinointimateriaalissa, mutta siinä tulee se hirviö, mikä siinä ekas Fantastic Four kannessakin on siellä maan alta, mitä taistellaan ja näin. Niin mä dikkasin, että tässä on otettu paljon huomioon sellaisia fanisilmäiskuja, mitkä jos oot lukenut
Fantastic Four ja tiedän ne jutut. Ja sitten niin kuin sä sanoit, siellä mainitaan todella monia semmosia hahmoja. Yhdessä kohdassa Reed kertoo, että hei tuolla ja tuolla ja tuolla on toi ja tuolla on tuolla. Ja näin. Ja sitten mä sanoin, että alright, tässä on otettu taas huomioon aika hyvin tää, että sarjakuvat tiedetään. Ja mun mielestä Jackman onnistui tekemään kyllä tosi hyvän leffan. Ja mielenkiinnolla. Siis alunperinhän Jon Wattsin piti olla tässä Spider-Manin jälkeen, mutta hän halusi sit pitää hieman taukoa tuollaisten isojen blockbuster-sarjakuvaleffojen jälkeen. Niin lepäs ja meni tekemään Star Wars-sarjan. Niin, mutta sanoisin, että niin, todella hyvä valinta Jackman tuli tähän. Joo. Ja WandaVisionissa nähtiin jo, että millainen niinku, että hänellä on kyllä hallus tämmöiset ja nyt nähdään niinku leffan muodossa, niin tykkäsin siis kyllä. Se näyttää just sen, että hän osaa niinku sekä kuvata näitä niinku hahmoja ihmisinä, että sit osaa sen supersankaripuolen ja nämä niinku isot toimintakohtaukset, jotka pääasiassa näytti kyllä ihan hyviltä tässäkin elokuvassa. Ainut mistä olisin ehkä taas niinku voinut vähän niinku, mun mielestä olisi voinut käyttää mielikuvituksellisemmin Mr. Fantasticin voimia. Et siinä on yksi kohta, jossa hänen voimansa pistetään koetukselle, jossa mä olin silleen, että niin no, eikä toi nyt ainakaan niin sarjakuvissa se ei olisi hirveästi häntä haitannut tuommoinen. Niin. Silleen, varsinkin kun mä oon lukenut niitä, no itse sekä alkuperäisissä Leen ja Kirbyn kuvituksissa on välillä tosi käsittämättömiä, kun Reed Richards vaikka menee renkaan muotoon ja pyörii ympäriinsä. Tai sitten Ryan Northilla, kun se vaikka ottaa silmän päästään ja heittää sen jonnekin, niin sitä olisi vielä voinut vähän mielikuvitusta enemmän siihen. No mutta silti ihan paras Mr. Fantastic, mikä on ollut leffoissa, että niin saat kyllä hyvin esille se puoli. Niin. Ja Silver Surferista mä tykkäsin myös, siinä se oli tosi hieno, tämmönen taka-ajo, nähdään kuin äärimmäisen nopea tää kaveri on, niin se oli tosi hyvä niinku. Ja siis se, että se kirjaimellisesti surffasi avaruudessa. Siis niin, kyllä. Siis niinku, se, että siellä oli niinku, ne oli jotenkin onnistunut tuomaan sinne niinku aaltoja ja sen, että se oli oikeesti niinku surffasi siellä. Ja. En muista, että siinä aiemmassa leffassa olisi ollut niinku kirjaimellisesti, että se oli vain sen takia, että no sillä on lauta, koska se on hopeasurffari. Ja tässä niinku oikeesti nähtiin, että se niinku siellä meni ja niinku siis oikein nätisti toimi sillä lailla toimintapuolikin tässä. Kyllä vaan. Ja sitten ehdottomasti pakollinen kysymys, eli mitkä ovat teidän suosikki Fantastic Four-hahmon? Mulla on ollut aina tässä vähän ongelma, niin että mikä se on. En ole niin paljon, mutta kyllä aina lopulta se on kasvanut, että se on Reed Richards. Se, jotenkin se semmonen, se nerous, mikä siinä hahmossa, kun se osataan käyttää tosi hyvin. Ja mun mielestä Pedro onnistui tässä, niinku, ei se pääse sinne tasolle, millainen niinku, ehkä Reedin pitäisi olla semmoinen kunnon, niinku, mutta siellä on hyvää sellaista viittausta siihen, että se on sellainen, ja jotenkin aina tykkään. Se on tosi mielenkiintoinen sen jutut. Ja sit se Ultimate Universumin versio esimerkiksi, se menee tosi mielenkiintoiseen suuntaan, niin siinä on toinen hyvä, pikkusen erilaisella twistillä, mutta niin. Siis mä tykkään, että tässä nähdään vähän sitä, että Reedillä on semmoinen pieni pimeä puoli. Ja se, että niinku se perhe-elämä auttaa niinku pysymään siellä kiinni. Suosikki on kyllä vaikea sanoa, koska nämä on niin loistavia hahmoja. Mutta kyllä se varmaan on sit mulle kuitenkin toi Ben Grimm thing, että siinä on jotain sellaista niinku sielukkuutta. Se, miten niinku hän on päässyt tästä hänen itsetunto-ongelmastaan, mitä tulee tähän muodonmuutokseen, yli siitä, se on jotenkin niinku ihailtavaa ja sitten niinku siinä on jotain semmoista rapsakkuutta. Mä olisin ehkä vielä enemmän halunnut hänelle niinku syytä tässäkin leffassa, mutta sitten vielä kun siihen yhdistettiin tää Ebon Moss-Bachrachin niinku performanssi ja ääni, sitten ne siniset silmät loistaa sieltä ja se iso semmonen niin kyrillä semmonen design, niin siinä on jotain niinku sellaista lämmintä, niinku, positiivista, ei täydellistä. Siinä on niinku jotain, niinku, joku siinä puhuttelee mua kyllä, että niinku, se varmaan on se, mutta niinku, siis kaikki neljä kyllä tosi niinku, loistavia hahmoja, että ei siinä. Se on mukava kuulla. Otetaan vielä kiinni tosiaan tuohon Ben Grimmiin, niin nyt saatiin erittäin sarjakuvauskollinen ulkonäkö. Kyllä, näin voisi sanoa, ja mä pidin kyllä Ben Grimm oli tässä möykkynä tosi hyvä, ja
omalla tavalla se on se 2005-versiokin, mä niinku tykkään, mut tässä ei näyttänyt niin muoviselta, että Niin. toimi paljon paremmin ja hauskoja yksityiskohtia on kuitenkin tuotu siihen myös. Ja se, kun tää ei ole kuitenkaan se origin story, nää on ollut, sen sanoisin, ne on ollut 4 vuotta jo tässä kohtaa. Tässä on yllättävän hyvin toimii tää 4. Vähän niin kuin Supermanissa oli kolmosia paljon, niin tässä oli siinä mielessä 4 että niin saatiin, että ne on ollut jo tässä kauan ja Pen on osaltaan päässyt ylitte siitä. Se ei ole koko ajan se semmonen, että sitä olisi ehkä vähän kaivannut siihen enemmän sitä sellaista, että silloin on ongelma tämän muodonmuutoksen kanssa jonkun verran. Tässä oli jonkun verran jo päässyt kuitenkin sinuiksi, tässä oli mennyt jo niin kauan aikaa siitä. Vähän ehkä kaivannut sitä, mutta sitten taas sitäkin on jonkun verran nähty leffoja, kun meillä on kuitenkin jo 4 leffaa tullut ennen, niin ehkä ihan hyvä, että tässä on vähän niin kuin uudella tavalla tuodaan näin, niin tietää ne jutut, niin sitten on ihan hyvä, että tässä on jo osa vähän niin kuin sivutetaan sellatti, vaikka niitä pikkusen olisi kaivannut. Joo, siis visuaalisesti paras ehdottomasti, mikä ollaan nähty tähän mennessä. Ja just se, että niinku ollaan rohkeasti otettu sarjakuvista esimerkiksi tosi vahva semmonen niinku kulmakarva juttu, mikä onkaan silleen, että ei pelätä sitä niinku sen hahmon alkuperäistä designia, vaan nojataan siihen ja sit se niinku se, että se ei ole mikään myöskään jättiläinen kuitenkaan, että sehän usein ihmisiltä unohtuu, että Thing siis, eihän hän pituutta kasvanut. Hänestä vaan tuli iso, niin kuin silleen, isot raajat ja tämmönen niin kuin möykky, niin kuin suomeksi sanotaan. Ja sit just se niin kuin kivien semmoinen rapina, mikä siinä jo trailerissa muistan huomanneen, että ei, tässä on nyt jotain niin kuin sellaista, niin kuin, että se kivisyys on otettu hienosti huomioon. Että se niinku näyttää senkin tasia tosi kivalta. Siellä on ne kauniit siniset silmät pohjalla. Ja sit se, niinku, se sielu, joka tulee sinne täältä Mos Backrakin äänellä tosi hyvin. Ja sit niinku, ne tekee tässä yhden asian Thingin ulkonäölle, mitä mä en ole koskaan ennen tainnut sarjakuissakaan nähdä. Ja siis se toimi erittäin hyvin. Se asia, mikä on nähty kerran vissiin sarjakuvissa. Niin, mutta se toimi erittäin hyvin. Todella mahtavasti, kyllä. Mä tykkäsin kanssa. Kyllä. Mitäs muuta? Niin, siinä alkaa aika lailla tulla kaikenlaista esiin. Siis todella hyvä. Sitten visuaalisesta niinku, mun mielestä ehkä Sue Stormin voimat olisi voinut esittää hienommalla tavalla. Se on vähän niinku, toisaalta se oli sentään erilainen kuin ne aiemmat, jossa se on vaan se sininen aalto. Ja nyt mä ymmärrän mitä ne kuitenkin teki siinä, koska ne halusi sen hänen voimakenttiensä olevan niin kuin näkymättömiä, joten he laittoivat sen valoefektin. Mutta sitten taas välillä se oli hankala katsoa silmille. Mutta arvostan sitä, että tässäkin elokuvassa ymmärrettiin laittaa niin kuin kunnioitusta hänen suurille poikille. Että se on oikeasti ihan törkeän hyvä se kyky, mikä hänellä on. Ja lopussa nähdään todellakin, että näin on, että hänellä on voimaa oikein kunnolla. Ja mä odotan innolle, että miten niin kuin saadaan seuraavaksi esimerkiksi nähdään, missä me nähdään Fantastic Fourit. Saadaanko me niinku, miten me nähdään niitä voimia vielä eri tavalla, koska tää on niinku alku niin sanotusti. Kyllä. Tää on se ensimmäinen Fantastic Four tässä. Sanoisin jopa, että ensimmäiset askeleet. Ai että, näin vois sanoa, Ja siis, siis tosi hyvä fiilis ja kaiken kaikkiaan positiivinen, mieltä ylentävä, siis rakkaus hahmoihin syttyi taas. Ja jää just se halu, että haluaa nähdä näitä hahmoja lisää, haluaa nähdä tuota maailmaa lisää. Taidettiin me jossain vaiheessa tuossa mainitakin siitä, että olisi tosi kiva nähdä tuossa universumissa muitakin hahmoja. Että siinä niinku heräsi sellainen niinku, just se, että niinku, tää on niin niinku mielikuvituksekas tää retrofuturistinen 60-luku. Ja silti se kuitenkin niinku, ne hahmot kuitenkin tuntuu, että niillä on juuret kuitenkin maassa, että se on oikeita tämmöisiä samaistuttavia teemoja, mitä tulee perheeseen ja tällaiseen niinku siis tosi hyvä fiilis elokuvasta. Ja mulla tuli nyt mieleen, että tästä on ollut pitkään jo puhetta, että tekeekö MCU jonkunlaista rebootia Secret Warsin jälkeen. Niin mitä jos tekee? Kaikki siirtyy tähän. tähän. Meillä tuleekin tämän universumin Tony Stark, joka rupeaa Iron Maniksi. Me nähdään tässä, koska mun mielestä se voisi olla näkemisen arvoinen tämmönen näin retrofuturistinen, niin ai että se voisi olla mielenkiintoista. Se voisi olla aika mielenkiintoinen, että
Mutta siis tällä hetkellä se on hyvin mielenkiintoinen MCU-tulevaisuus, että kovasti ne puhuu siitä, että Doomsday ja Secret Wars tulee olemaan jonkun uuden alku. X-Menit totta kai tulee olemaan iso osa, mutta se, että mikä on Fantastic Fourin ja tämän rakennetun MCUn tulevaisuus, tosi jännittäviä aikoja eletään siinä mielessä. Mutta sitten niinku, siitä kaikesta niinku, se, että tämä toimi Fantastic Four-elokuvana ennen kaikkea. Tässä ei ollut kyse siitä, että tämä olisi joku esiosa Avengers Doomsdaylle, vaan tämä oli nimenomaan Fantastic Four First Steps-elokuva, jota katsotaan Fantastic Fourin takia. Ja sitten se, miten se liittyy tulevaisuuteen, niin se on sitten semmoinen kiva bonus. Mutta mun mielestä se toimii myös hyvin just sen takia, että kun tässä universumissa ei ollut muita näitä Marvel-hahmoja, se on se Fantastic Four ja siihen liittyvät, ei samassa universumissa ei toiminut Avengersseja, niin se on just ehkä tämän elokuvan se yksi vahvuus, että tulee. Niin tämä voisi periaatteessa olla, että tämä on se ensimmäinen perhe, niin se tuodaan hyvin salatti. Ja se, että niin mä nyt en muutenkaan samalla lailla usko, että Marvel-logot tarvii kotiläksyjä, mitä monet muut sanoo, mutta tämä nyt ei todellakaan tarvitse. Kuka tahansa voi mennä kattoon tämän ja saa sen Fantastic Four-elämyksen, tutustuu näihin hahmoihin. Siinä mennään tosi nätisti se heidän origin-tarinansa niille, jotka ei sitä tiedä, ja kaikin puolisille niin lähestyttävä. Ja kun siitä on paljon ollut juttua just sen takia, että koska tämä on jo 37. MCU-leffa, niin pitääkö sun nähdä kaikki 36 ennen tätä tulleet ja ne TV-sarjat ja näin, niin ei. Koska tästä voi periaatteessa aloittaa vaikka kokonaan, koska tämä on niin oma itsenäinen tarina, ja siksi sitä toimii myös tosi hyvin. Ja siis jos niinku on ollut, nyt on mun mielestä Kevin Feigekin tainnut ihan myöntää, että heillä oli tämmöinen Disneyn puolesta niinku käsky, että nyt tehdään enemmän, mietitään laatua vähän vähemmän. Mä nyt olen ollut aina näiden elokuvien fania silti, mutta niinku jos Thunderbolts ja tämä on se merkki siitä, mihin ollaan menossa niinku laadullisesti, tarinankerronnan ja niinku, hahmokehitysten kannalta, niin sitten MCU on todella hyvässä paikassa ja tää on parhaimmillaan lupaus jostain todella hienosta. Kyllä. Yes. Meillä alkaakin aika tässä loppua, joten kiitoksia Marvel Podcast Suomi. Kiitos tosi paljon. Aivan huikeeta, että saatiin olla täällä. Yes, loistavaa. Kiitos. Kiitos.